Moro vaan kaikille. Varmaan kaikilla meistä on sellaisia muistoja lapsuudesta, mitkä on todella hyvin mieleen. Osa varmaan huonoja, mutta toivottavasti suurin osa lapsuusmuistoista on hyviä. Ja nyt mä tein kertoa teille, että mun top 5 mieleenpainuneinta lapsuusmuistoa. Okei, aloitetaan vitosesta. Eli mulla on jäänyt todella hyvin mieleen nämä kaikki leikit, mitkä on sijoittu sellaisen paikkaan, minne ei ole saanut lapsena mennä. Ja näitä oli sellainen, no, en mä ihan hirveän usein niinku mun niinku kavereiden kanssa, jotka ei ollut mulle mitään sukua, niin karannut yhtään minnekään leikkiä, mut mun serkkupoikien kanssa aina mummulassa karattiin leikkiä hiekkamontuille ja se tein kivikominen, me ei oltais saatu mennä, ja näin vanhempana on tajunnut sen, että minkä takia sinne ei olisi saanut mennä, mut silloin se oli vaan tosi jännää mennä semmoitten paikkaan, ja ne on sen takia jäänyt niin hyvin mieleen, kun oltiin silleen täysin karkuteillä. Sitten nelonen. Tää sijoittuu, mä en muista, että tapahtuuko tää ala-asteen ykkös- vai kakkosluokalla, mut siis mä oon aina leikkinyt enemmän, tai siis silleen, kun olin lapsi, siis tarhaikäinen sitä ala-asteen ensin 3 luokkaa, niin mä leikin enemmän poikien kanssa kuin tyttöjen kanssa. Niin mä muistan sen todella hyvin, kun yksi sitä mun kaveriporukasta, eli siis niinku poika, sanoi, että Sini kuuluu meidän jengiin. Ja siis se tuntui niin hyvältä silloin, ja mä muistan sen vieläkin tosi hyvin, vaikka siitä on nyt aikaa sen nyt reippaasti. Sen nyt 13 vuotta, mutta mä muistan sen siltikin todella hyvin. Sitten kolmonen, mulla on jäänyt hyvin mieleen nää, kun itse on ollut yökylässä kaverilla, tai kaveri on ollut meillä yökylässä, ja sitten suunniteltiin monta päivää, että mitä tehdään ja mitä hyvää syödään, ja se oli jotenkin niin siistiä, koska siihen panostettiin niin tosi paljon, koska sitä ei tapahtunut ihan hirveän usein, että joku tuli yökylään tai itse meni jollekin yökylään, niin se oli sellaista niin harvinaista herkkua, ja sitten se oli niin hienoa, kun sai valvoa pitkään, eli suomeksi onkin 1-2, jos pysyttiin hereille, nukuttiin pitkään, eli saatettiin nukkua siis yli 10 asti. Ja sit leikki vaan jatkui siihen asti, kunnes mua tai kaveria tultiin hakea, riippuu siitä, että oliks mä yökylässä vai oliks joku meillä. Mut nää on jäänyt tosi hyvin mieleen mulle. Tällainen yökyläystäviä tuli mieleen, että on huvittavaa, että kun nykyään ei, siis tän ikäisenä ei enää tule lähettyä kaverille, vaan että paitu ei heitä tuun teille yöks. Vaan myös tää kaverille yöksi päätyminen on seurasta baarireissusta, joka on päättynyt sillä tavalla, että hei, mä en jaksa kävellä kotiin, mulla ei ole rahaa taksiin, voiks mä tulla teille yöks. Ja sit aamulla poiketen lapsuudesta, niin ei herätä todellakaan virkeänä, vaan aamu näyttää pikemminkin tältä. Okei, okay, nyt meni vähän ohi aiheen, mutta jatketaanpa. Sitten kakkonen. Ala-asteen diskot, voi että. Niitä suunniteltiin niin pitkään ja hartaasti, siis viimeinen viikko ennen kuin oli se niin kuin diskopäivä, eli perjantai, niin kukaan ei puhunut mistään muusta kuin siitä diskosta. Sitten niin kuin mietittiin porukalla, mitä laitetaan päälle, mitä laitetaan hiukset. Ja sitten kun mä olin ala-asteella, meillä päin ei kukaan meikannut ala-asteella niin kuin kouluun. Ja sitten oli niin siistiä, kun oli disko, niin voi vähän meikata. Laitettiin vähän ripsaria ja sitten luomiväriä. Ja voi vitsi, se tuntui niin, oltiin niin aikuisia silloin, kun mentiin diskoon silloin. 5-6-luokalla vitsi, me oltiin niin isoja silloin. Ja sit mitä itse siellä diskossa, niin suurin osa ajastahan meni tyttöjen kanssa vessassa silleen, että meikkailtiin vähän lisää tyyliin jollain Sabrinan salat-lehdestä tulleilla meikeillä. Muistaaks muuten kukaan sitä lehteä tuli joskus yli 10 vuotta sitten. Ja sitten tää mihin niinku liittyy kaikista suurimmat häpeävyöryt, on nää pullon pyörityshetket, herranjestas. Mä en ikinä unohda niitä banaanipunnerruksia jonkun jätkän kanssa, tai sille, että me istuu jonkun jätkän syliin, tai jotain vastaan, voi että. Oh, mitä muistoja, häpeävyöryt, mutta tämän takia ehkä tää on jäänyt mun mieleenkin niin hyvin. Sitten ihan ykkösenä mulla on kaikista parhaiten jäänyt mieleen kaikki jutut, mitä mä oon tehnyt mun isoveljen kanssa. Me ei tehty ikinä mitään siis super erikoista piirreltiin, ja sit se pelasi mun kanssa kaikkea sakkia ja muuttuvaa labyrinttiä, ja sit käytiin kalassa ja laitettiin ruokaa ja kaikkea tästä pientä. Mä en tiedä minkä takia nämä on kaikista parhaiten jäänyt mun mieleen, mutta en mä tiedä, kai se on vähän siitä, että isoveli oli mun sankari silloin ja on sitä kyllä vieläkin. Siinä oli mun 5 mieleenpainuneinta lapsuusmuistoa. Peukku ylös, jos tykkäsitte, peukku alas, jos ette tykännyt.
Mä palaan seuraavassa videossa. En ole varma, koska se tulee, mutta mulla on jo vähän haivaa, mitä mä teen. Mut siihen asti, moikka!